Tervetuloa Inderes TVn pariin. Suomessa julkaistiin meillä viime viikolla uusi laaja raportti. Käydään annetko Antti Viljakaisen kanssa läpi yhtiötä tarkemmin. Niin Antti, tosiaan Suominen on ehkä joillekin sijoittajille todella tuttu yhtiö, mutta veikkaisin, että useimmille vielä se, mitä yhtiö käytännössä tekee, niin on ehkä pienimuotoinen arvotus. Niin kerro Antti, mitä Suominen tekee? Suominen tekee kuitukankaita, joita yhtiö myy rullatavarana seuraavaan portaaseen siinä toimitusketjussa, jotka on jalostajat. Ne Suomisen kuitukankaat jalostetaan aina ennen kuin kuluttaja niitä loppujen lopuksi käyttää. Ja lopputuotehan niistä Suomisen kuitukankaista sitten on pyyhinnässä käytettävä tuote. Liinaksikin varmaan voi kutsua. Näitä tuotteitahan kuluttajat sitten käyttää esimerkiksi vauvanhoidossa, kotien siivoamisessa, teollisuudessa, WC:stä huudeltavina toilettipapereina. Kyllä. Ja näin poispäin. Eli kuluttajatuote sillä syntyy, vaikka Suominen on niin, yrityksille myyvä yhtiö. Kyllä. Voi kuvitella, että viime vuodet ovat olleet yhtiön liiketoiminnan kannalta todella hyviä nimenomaan sen vuoksi, että koronapandemia on ollut esillä käsillä suorastaan, ja nyt on jossain määrin korona hellittämässä. Suomisen tuloshistoriaa kun katsoo, niin tosi aallettelevaisesti tulos on kehittynyt. Minkä vuoksi ja mitä yhtiö on sille pystynyt tekemään, että heilahteluita olisi pystytty jossain määrin maltillistamaan? Joo, se on hyvinkin mielenkiintoinen asia näin niin analyytikon perspektiivistä, että miksi se on loppujen lopuksi ollut niin pomppusa, ja tuleeko seuraava vuosikymmen yhtä pomppusa olemaan kuin tuo edellinen oli. No, tässä tietysti joutuu perkaamaan niitä eri syitä aika tarkastikin vuositasolla, että nykymuotoinen Suominen on perustettu siinä 2010-luvun alkuvuosina, ja yhtiöhän lähti tekemään kannattavuusparannusta aika vaatimattomalta kannattavuustasolta, ja se siinä säästöjen ansiossa alkuun onnistukin aika mukavasti. Sitä vielä siivitti semmoinen maltillinen raaka-aine sykli tuonne vuosikymmenen puoliväliin, että Suominen pystyi parantamaan. Sitten yhtiö lähti investointivaiheeseen, sykli kypsy, raaka-ainehinnat nousi, se investointivaihe ei mennyt ihan putkeen, ja tuossa 17, 18, 19, niin tuli aika railakas tuloskuoppa. No sen jälkeen sitten tuli pandemia, ja silloin lähdettiin nousukiitoon, ja 20 oli aivan huippuvuosi, H1-21 oli myöskin erittäin hyvä rullava tulos, taisi hakea niin kuin piikin siinä H1-21 lopussa, mutta siinä vaiheessa oli jo ilmaantunut hankaluuksia, kun Pohjois-Amerikassa varastotasot tietyllä asiakkailla oli noussut, ja se sitten romahdutti kysynnän joissakin kohteissa, mutta kuitenkin siinä mittakaavassa, että se näkyy merkittävästi konsernin numeroissa. Samaan aikaan raaka-ainesykli lähti valtavaan nousuun jo ehkä pikkusen ennen sitä, ennen kuin se kysyntä siinä sakkasi, ja nyt viimeinen vuosi on ollut niin kuin tosi vaikea. Sitten voisi tehdä, että tämä ei toistuisi. No, perustekijä siellä pohjalla on kuitenkin ihan niin kuin, tavallaan sijoittajien kannalta miellyttävä, eli kuitukankaiden kysyntä on suhteellisen stabiilia. Mutta ensinnäkin tuo raaka-ainesykli tuntuu jonkun verran sitä marginaalia heiluttavan. Suomisen hinnoitteluhan reagoi aika hitaasti noihin muutoksiin raaka-ainehinnoissa, niin ehkä siellä erityyppisellä sopimuslogiikalla niin sitä stabiliteettia voisi pyrkiä saavuttamaan. Sitten tietysti nämä toimintaympäristön muutokset on kuitenkin ihan tosi valtavia ollut tämän pandemian aiheuttamana, niin niihin nyt on vaikea varautua, jos tämmöisiä sattuu jatkossa, niin ne voi heiluttaa kannattavuutta edelleenkin. Toki siellä niin kuin 17-18, niin seuraava kerran, kun investointivaiheeseen lähdetään, niin toivottavasti se vaihe sitten menee pikkusen paremmin kuin edellinen. Että se oli niin kuin tavallaan sisäinen syy, mikä silloin heilutti kannattavuutta, kun nyt tässä vaiheessa. Niin se on ehkä enemmän ulkoisista tekijöistä kiinni että marginaali on heilunut.
Niin tässä koronavuosina kysyntää pyyhintätuotteille on ollut jossain määrin jopa enemmän kuin sitten on pystytty tarjoamaan. Sehän tarkoittaa sitä, että hinnat ovat lähteneet voimakkaaseen nousuun ja Suomisen kannalta tilanne on ollut erittäinkin otollinen. Kun on edellisiäkin videoita tehty, niin on puhuttu siitä, että millekä tasolle se kysyntä mahdollisesti tulee asettumaan sen jälkeen, kun korona on alkanut taittumaan ja taittuu lopullisesti. Millaisia arvioita tällä hetkellä oikeastaan on? Joo, toi on se erittäin hyvä kysymys. Markkinadataa vuodelta 2021 ei ole vielä ainakaan meikäläiselle asti päätynyt ja käsittääkseni ole vielä valmistunutkaan, että siinä kestää valitettavan kauan. Selvää on, että 20 niin tuli huomattava pomppu. Puhutaan ehkä jostain 15% markkinakasvuun. No, olen taipuvainen arvioimaan, että 21 oli kuitenkin jo jonkun verran miinuksella sitten, että se jonkun verran jo rauhoittui, kun tietyt asiakkaat huomasivat, että ne varastotasot oli siellä päässyt nousemaan ja sitä kautta jarrutti ostoja. Että jos miettii sitä, että kuitukankaiden kysyntä ajan yli on kasvanut globaalisti semmoista 5% tahtia, 4-5% tahtia, ehkä pikkusen yli niin kuin BKT-kasvuvauhdin, niin jos ajatellaan, että 2021 tuli iso pomppu ylös, 2020 tuli iso pomppu ylös, 2021 ehkä miinusta, niin ei se nyt välttämättä ihan älyttömästi sitä trendikasvua kuitenkaan loppujen lopuksi ylitä, mutta voi hieman kuitenkin ylittää. Suomisen näkemys on se, että markkina on pandemia-ajasta saanut tasokorotuksen, mutta minkä suurinen se sitten on, niin sitä vastausta en ole ainakaan itse onnistunut puristaa yhtiöltä, ja ulkoisesta lähteestä sen niin kuin, verifioiminen on haastavaa. Koronavuosia lukuun ottamatta kysyntä on kasvanut suhteellisen tasaisesti. Suomisen liikevaihdosta valtaosa muodostuu tällä hetkellä Euroopasta ja Amerikoista. Aasia. Onko yhtiöllä millaiset edellytykset lähteä kasvamaan siellä? No, Suominenhan on maininnut sen Aasian kasvustrategiassaan en nyt muista, onko siitä asti, kun itse aloitin seurannan vuonna 2013, mutta aika äkkiä sen jälkeen se tuli sinne strategiakalvoille, että Aasian kasvu periaatteessa kiinnostaa. Kyllä se varmasti tutkan alla on, mutta tosiaan tällä hetkellä yhtiöllä on niin sielläkin haasteita ratkottavana tuon tuloksen ja kannattavuuden suhteen. Ja toisaalta Aasiassa markkinatilanne on niin markkinatasapainon osalta ei ole mitenkään niin kuin helpoimpia. Mahdollisten ostokohteiden ja taaksepäin katsovat tulosluvutkin voivat pandemian ansiosta olla vähän normalisoitua parempia, niin nyt ei ehkä ole se optimaalinen aika yritysjärjestelyllä sinne lähtee menemään. Enkä odota, että tuossa Aasiassa niin kuin hirmu nopeasti tullaan etenemään. Yritysjärjestelyt olisi se todennäköinen tapa mennä sinne Aasiaan, koska uuteen kapasiteettiin tai uuteen tehtaaseen itse investoimalla, niin kassavirrat on kyllä tuhottoman kaukana sitten, jos pitäisi nykyisten asiakkaiden ja uusien asiakkaiden, niin kuin itse hankkimien asiakkaiden kanssa lähteä sinne menemään, niin se on hankala ja kallis harjoitus, niin uskon kyllä, että siinä vaiheessa, kun sinne Aasiaan ollaan sitten loppujen lopuksi menossa, niin se tulee yritysjärjestelyiden kautta, mutta ei kuulu kyllä ihan lähitulevaisuuden odotuksia. Aika näyttää sitten. Vielä ennen kuin aletaan puhumaan osakkeen arvostuksesta, niin käydään läpi, että mitkä tekijät oikein Suomisen tapauksessa muodostaa yhtiölle erottautumistekijöitä verrattuna kilpailijoihin. Yhtiö on puhunut esimerkiksi vastuullisista tuotteista, siellä kasvu tuntuu olevan suhteellisen vauhdikasta ja myös myyntikatteet ovat selvästi paremmat luonnollisesti kuin sitten vanhemmissa tuotteissa. Miten itse näet yhtiön asemoitumisen tällä saralla? No, Suominen on kyllä edelläkävijä missä vastuullisissa tuotteissa. Ja vastuullisuus on vahva kuluttajatrendi, että sinällään se on niin hyvä paikka kyllä olla, varsinkin kun huomioidaan, että Suomessahan ei ole semmoisia niin rakenteellisia kustannusetuja, mikä voisi ehkä puoltaa toisen näköistä lähestymistapaa tuohon niin markkinaan. Yhtiö on saanut
tuotekehityskoneistostaan hyvin liikkeelle uusia tuotteita, niitä on lanseerattu jatkuvasti ja uusien tuotteiden osuus liikevaihdosta on ollut sillä yli 25%, mikä on erittäin hyvä taso. Tässä viime aikoina, kun koko konsernin kannattavuus on kärsinyt, niin tuskin ne vastuulliset tuotteet käynyt ihan kultakaivoksia ovat olleet, mutta kyllä ne pitkässä juoksussa antaa paremman kannattavuuspotentiaali mun mielestä yhtiölle erottaa yhtiötä kilpailusta tällä toimialalla, jossa erottautuminen on keskimäärin suhteellisen hankalaa. Ne vastuulliset tuotteet on myöskin jonkun verran vaativampia valmistaa kuin perinteiset tuotteet, ja no tuotantolinja kulkee jonkun verran hitaammin näillä luonnonkuiduilla kuin keinokuiduilla, niin sitä kautta yhtiö voi sitten sieltä erottautua ja pystyä ehkä tekemään sen tyyppisiä tuotteita, mitä ihan jokainen kilpailija ei saa aikaiseksi varsinkaan riittävän hyvällä laadulla. Sitten osakkeen arvostukseen, kun aika varmasti sanoa, että tulospohjaisella kertoimella yhtiötä lähdetään arvottamaan, mutta tulos on heilunut näin voimakkaasti edellisen vuosikymmenen aikana, niin millaisiin tuloskertoimiin tässä oikein voidaan lopulta pedata sitä arvostusta? Joo, tosiaan ollaan niin kuin syklisesti, kun katsoo viimeisen 12 kuukauden tulosta, niin melko varmasti voi sanoa, että heikossa vaiheessa ollaanko ihan pohjalla, niin se jää sitten nähtäväksi, mutta kuitenkin niin kuin toteutuneella tuloksella osakehan on kallis, kun tulos on niin heikko. Sitten jos katsotaan esimerkiksi 5 vuoden keskimääräistä käyttökatetta ja tämänhetkistä yritysarvoa, niin ollaan siinä 6x-tasolla EV/EBITDA kertoimella. Mitä itse olen pitänyt niin kuin siellä neutraalin haarukan alalaidassa olevana tasolla. 6-7 on semmoinen arvostustaso EV/EBITDAlla, mikä Suomiselle on hyväksytty. Se perustuu yhtiön omaan historialliseen arvostukseen. Toimiala- ja yrityskaupat on tyypillisesti tapahtunut tuohon 6-7 x-väliin, mikä nyt antaa jo kohtuullisen indikaatio, että missä se hyväksyttävä arvostus voisi mennä. Eli 5 vuoden keskimääräisellä katsottuna ollaan jo siinä niin kuin houkuttelevan puolella, mutta ei nyt mitenkään vielä räikeän houkuttelevalla puolella, kun huomioidaan, että tässä kuitenkin tuohon odotettuun tulostrendin käänteeseen liittyy suurehkoja riskejä, etenkin raaka-ainetilanteen ja toimitusketjujen osalta. Niin tästä syystä ollaan vielä varovaisella näkemyksellä osakkeen suhteen, vaikka eihän tuohon enää tällä tuon melkein 50% kurssilaskun jälkeen, niin ihan ihmeitä tuohon osakkeeseen ole hinnoitteltu. Perusteollisuudessa price to book on ihan hyvä kuumemittari myöskin Suomiselle. Ollaan 1,2 tasolla suurin piirtein menossa tällä hetkellä. Suomisen pääoma on tuottanut suurin piirtein tuottovaatimuksen verran tai pikkusen sen yli noin pidemmällä sihdillä katsottuna, että siinäkin mielessä niin kuin ollaan neutraalin tai lievästi houkuttelevan puolella, mutta ei kuitenkaan vielä niin kuin räikein halvassa. EV/CS-kertoimella on sama tarina. Sitten jos katsottaisiin pidemmälle DCF:llä tai etenkin yhtiön taloudellisilla tavoitteilla, jos ne toteutuisi niin vuoteen 2025 mennessä, niin osakehan olisi erittäin houkuttelevasti hinnoiteltu, mutta tällä hetkellä markkinoiden huomio on kyllä tässä lyhyessä päässä näiden viime aikojen kannattavuushaasteiden jäljiltä. Niin ainakin voi varmaan tiivistää, että yhtiön menoa ja osakkeenkin kulkua kannattaa tarkkailla, jos paikkoja aukenee. Ehdottomasti niin kuin ollaan niin kuin sillä tasolla, että jos nämä merkit tästä niin kuin tulostrendin käänteestä vahvistuu suurin piirtein sillä kulmakertoimella, mitä itse olen kaavaillut, ja se nyt ei mitään ihan ihmeitä kuitenkaan odota, niin kyllä tässä niin kuin aletaan hyvin lähellä olla sitä paikkaa, että kannattaa mun mielestä siirtyä sinne ostolaiden puolelle, mutta ihan vielä ei olla siellä. Jäädä odottelemaan, milloin tämä kenties tulee tapahtumaan. Suomisen laaja raportti löytyy tosiaan index.fi:ssä. Tällä kertaa se on englanninkielinen. Ei muuta kuin hauskaa alkavaa tuloskautta. Muistakaa lukea analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.